niin, morjensta ja lekurissa käyty, niin silmätulehdus. Tosiaan silmätulehdus sitten ja tässä on niinku, tätä pitää 6-8 kertaa päivässä laittaa silmään. Tää joku Oftan Afganokol 5 mg. Sitten tässä on tämmönen. Tätä joutuu laittamaan aamulla 1 ja illalla ennen kuin menee nukkuun niin 1. Tää on joku Oftan Lora 10 mg, eli semmoset. Tää on silmävoide ja sitten oli silmätiippaa. Et näin. Toivotaan, että siitä paranee sitten. Mulla oli tämmönen samanlainen viime kuussakin, että